Ja Mitä? siinä se, kun muuri ränkkäis teistä kolmesta ennen mua. Ne ja kaikki ovat ränket ne. Ei mennä ränkkäis. Hei Eetu. Hei Eetu ränk. Hello. Jee, mä oon Kotka. Jee, Slasher, no tänne. Aika pääs. Ai vittu, tää on ujalla! Ai vittu! Okei, se on vissi. Perkä, mitä sä ikäli? Että juo! No mitä vittu, 5 sekuntia. Oh shit! Hyi olkoon. Ei! Mä kuolin siinä. Mitä tapahtui? Siis ei se vissi... No kun siinä pitää escapea vielä. Joo, ei se vissi riitä, et sä niinku... Menee nollaa aika. Kiva Teemu! Oikeas näin sut. Kuka siellä tuoksi vittu? Vittu mä voin juosta! Juokse vittu! Mitä vittu sä hyppäsit niin pitkälle? Joku kilja. Tino ei! Oli. Hyvä jos murhaa ja kekkys, että mikä vittu se oli. Mä oon taas martyri. Ei, mä en tykkää sitä. Vittu mä en nää mitään. Eiks joku pitäny olla smartieto? Eetu, moro! Kun mä en tiedä jatsa mua vai et, mä pelkäsin, että kattoo taakse. No, mä taidan tietää, kuka se lamppujätkä oli. Mä todistan murhan nyt. Ai vittu! Asia toi! Apua! Se on hyvä, kun mä näin sen taas. Siinä oli just silleen, ei kannu vielä fieltä vievistä pois. Missä se on? Ei, kun siis ei mitään älä sano. Ei joo. Se on nyt on musta jo paikassa. Herra juon! Släppä vittu. Mene, liikku, ei siinä! Ui, miks mä oon viimine? Please no, please no, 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 no. Oh no no. Oh no. Eeeh! Äijä vaan ilmestyy. Ai perkä nyt! Juokse saata! Älä sinne juokse! Ole kiinni! Ei pojat! Mä en oo sieltä! No! Mitä onks toi Here's Johnny vittu? No, mikä tää ikkuna? Mä en tiedä, onks mä sitä tänkkiä. Mä vittus tulee se saatana. Missä on? Ei, et sä tehdä näin. Sinä vittu ovet aukei. Ei, mitä vittua? Ketkä on vielä elossa? Kuka kuoli? Keikka. Mikä siellä meni? Herra jumala. Katsoit se Teemu samaa? En mä katso, mä vaan kuulin ja jättimään sen lysähdyt. Mä tiedän, että se on Tino, koska kumpikaan sä oot kauhea, sä vaan seisoit siellä ja mä näin sun siluetin. No, mä en voi hyppää. Oh no! Eiks tää oo se generaattori? Mikä tää sitten on? Perkele! Mitä helvetti? Se on pinkki pää! Mitä? Mä oon nyt vittu oikeesti! Ei vittu! This is fine. Mikä vittu Ocean Man lähti soimaan? Ocean Man! Kuulla teke. En mä kuule. Ei valtso. Perkele! Mitä vittu? Herra jumala! Toi oli ihan loistava. Tänä ääni. Älä jätä mu! Juu, se on lupa sen. Oh my god! Jes, toi on mä rakastan toi karakterita. Vittu rikät sä, oh my god! Tää oli jät. Mä kattelen täältä vähän. Jatkat, menkää yhdessä. Tää ei mitä! Oi paskaa. No, mitäs Teemu siellä sit oli?
Hyi! Hyi! Toi on yllättäviä asioita. Boys, let's go! Löysitkö sä? Okei. Radio on vielä vai? Mitä on puhelin kaikki? Se on sitä käy. Just, ottakaa poliisi. Yes, Johnny! Älä nyt hakkaa sitä. Se on hieno ovi, hei. Nyt loppu tommonen. Hei. Ei ovi saa hakata. Aukkaa se niinku normaali ihmistä. Hei. Hei! Missä on edes Teema ehti lähtee? Teemu! Mitäs Teemu? Se ehtinyt lähtee. Teemu! Miks sä olet taskulampun päälle? En mä tajunnu mitään. Hei hei heikka. Ota pistoolista. Siis mitä mä näen sen, jos me käytät... Mä oon lautaa. Vittu mä heitin mun hirveen. Molemmat pelästyttiin toisiaan. Miten mä näen sen, jos te avaatte ovea? Mä heitin mun hirveen. Joo. Ui vittu. Eli se tarkoittaa sitä, että heikkaa toisella puolella koulua. Vittu Tino. Ei vitsi. Mä löysin Eerikäni, jes. Mä löysin. AAAAAAA NO! Ei vitsi, missä se on se? No. Ei, miksi se sulje sitä? Saa, voi vittu. Oh wait, oliks Valtsu sä? Vitu. Bahis. Äijä, niin. Mä oon kokeen, että Teemu olisi bahis. Mä oon vielä ollut. Ah. Ja Teemu on seuraavaks se bahis. Maybe next. Eikö tarkoittaa sitä, että sen kanssa voi leikki, jos Teemu ei ikinä osu mihin? Mä en tiedä tajuuko sä Teemu, mut ei mitään. Ai sen, että mä oon yksin kiva homma. Shit team. Hei, Valtsu Teemu on kellarissa. Oh lord. Joo, tää kellarissa on Jeesolla. Aha. Vittu saatana. Mä jotenkin odotin, että sä tulis... Mä persi niiden niinku tuolien väleissä voi olla sen järjykän. Mä löysin kerran jostain persiästä sieltä. Mä sitä ajat ollu siinä huoneessa, kun me oltiin. Mä jäin siihen, mä en lähtenyt sieltä missä vaiheessa. Ahaa. Mä olin siihen huoneessa koko ajan. Sä luulit, et Teemu livahti sun ohi, mut se oli koko ajan oikeesti. Jumalauta. Mä ees pelästyny vittu. Ei mitään hätää pojat. Ei nyt pahemmin. Jatketaan. Tää on aika pitkä tää kaitoa. Saanko sitä ikkunasta sossiin, niin ehkä se... Mä en oo muuten ollu murhaaja kahteen pelin putkeen. Mitä vittu? Häh? Mitä? Mitä? Mä oon tää. Häh? Miks on? No, ai vittu, sieltä ois olla jo! Oh my god, tuli hyvä. Nimenomaan! Tuli hyvä vittu. Jeesus. Aaaaah! Vittu, lopi vaan auke. Mä mietin, et mitä sä huudat sen kun... Teemu, ei. Rupes vaan näkyy toinenkin pistää siinä. Mä oon tikka kanssa, sä oot siellä Teemu ei, mä oon se mitä ei. Lopikki, ei mitään tee. Älä jää! Mä tein missä. Tino on täällä. Ei ole! Halo, missä? Poliisi, koulukunta, hei! Missä saa se radio? Ei. Minä menen opiskelemaan! Et voi hyppää pulpetille, se on vastoin säätöjä! Ei, miksi mä en saa sitä kiinni? Juu, ei. Today my slasher in Garry's mod is
Fou. Häh? Mitä sä olit? Näkymättä meillä voi mennä ovien läpi. Voitko? Joo. Mä olin ihan paska tos, kun mä olin eka kerran täällä. Tää oli ihan vitun pelottava. Nohan tää nyt ihan vitun pelottaa. Varsinkin jos on viettu vielä näkymätä homma. Jep. Meikko palaa sitä logea. Ah, vittu! Herra Juha! Aijaa, pelottaa. Panna nyt vittu! Voi varo Heikka! Voi vii. Ota Jörg. Hei! Tykää burgeri. Sä vaan jäit jumiin. Ei jaksa. Chillaa. Missä on Allo? Heikkohan on Kato. Tuleta. Voi vittu! Mä avaan oven, niin saman tien instana tää vetää peläysään. Herra Jumala! Alkaa! Okay. Tulee norsu! No vittu, niin en mä sit tiiä, pelästyy pääse. Missä siinä vaan? Kultaasti kyllä. Valtteri nauttii. Jeesus, terveisi Apetsi. Ei, kyllä se oli norsu. Eiks se? No oikein, ei mikään se oli.